Kielipankki on erityisesti tutkijoille suunnattu palvelukokonaisuus, jossa on tarjolla laaja valikoima erikielisiä ja eri kokoisia teksti- ja puheaineistoja, eli korpuksia. Näitä ovat esimerkiksi Kansalliskirjaston sanoma- ja aikakauslehtikorpus, Suomi 24 keskustelufoorumi sekä eduskunnan täysistuntokeskustelut. Useimmat tekstimuotoiset aineistot ovat saatavilla Korp-nimisen konkordanssipalvelun kautta. Korpissa olevien aineistojen sisällöstä voi tehdä monipuolisia hakuja. Suomen, ruotsin ja muiden kielten aineistot löytyvät omilta välilehdiltään. Korpukset on osastoitu niiden tyypin mukaan. Tarjolla on myös käännöstekstien korpuksia. Ensin valitaan korpusvalikosta se korpus tai korpuksen osa, josta seuraava haku halutaan tehdä. Samaan korphakuun kannattaa yleensä valita aineistoa vain yhdestä korpuksesta kerrallaan. Näin voit varmistaa, että haun kohteena olevat tekstit on käsitelty ja merkattu mahdollisimman yhtenäisillä periaatteilla. Yksinkertaisella haulla voi etsiä tietyn merkkijonon esiintymiä. Voit myös hakea tietyn sanan esiintymiä missä tahansa muodossa, kun valitset haluamasi perusmuodon valikosta. Tulokset tulevat näkyviin konkordanssivälilehdelle. Hakuosumien lukumäärä näkyy tästä. Klikkaamalla mitä tahansa sanaa nähdään ikkunan oikeasta laidasta hakuosumaa vastaavan korpuksen, tekstin ja kyseisen sanan ominaisuudet. Korpin laajennetussa haussa voit rajata kohdesanaa tarkemmin. Voit etsiä myös usean saneen pituisia rakenteita. Korpin edistynyt hakuvälilehdellä voit määritellä hakuja vielä täsmällisemmin muokkaamalla CQP-hakulausekkeita. Hakujen tuloksia voi kuvantaa ja analysoida Korpissa eri tavoin. Esimerkiksi Korpin tilastovälilehdelle voi kerätä frekvenssitietoja ja luokitella ne jonkin sellaisen ominaisuuden mukaan, joka on annotoitu kyseiseen korpukseen. Jos korpuksen sisältämiin teksteihin on liitetty aikatietoa, kohdeilmauksen osumien määrän voi näyttää myös trendikuvaajana. Jos haluamaasi tutkimusta ei pysty tekemään Korpin avulla, voit yleensä myös ladata aineiston omalle koneelle ja jatkaa sen käsittelyä muilla menetelmillä. Kielipankista löytyy työkaluja, joilla voi käsitellä ja tutkia omia aineistoja. Sekä aineistoja että työkaluja kannattaa etsiä myös esimerkiksi Clarinin ylläpitämästä Virtual Language Observatory-palvelusta. VLO:hon päivittyvät eri maissa tuotettujen aineistojen, työkalujen ja muiden kielivarojen kuvailutiedot. Myös Kielipankin tarjonta löytyy siis VLO:sta. Ennen kuin ryhdyt koostamaan omaa tutkimustasi varten kokonaan uutta aineistoa, kannattaa selvittää löytyisikö sopivia korpuksia jostakin jo ennestään. Monet Kielipankin kautta välitettävistä aineistoista ovat saatavilla avoimesti. Osa aineistoista on tarjolla yliopiston myöntämällä tunnuksella kirjautuneille käyttäjille. Tarkemmin suojattujen aineistojen käyttöoikeuksia voi hakea sähköisesti Kielipankin Oikeudet-nimisen palvelun kautta. Pääsyä rajataan vain tarvittaessa, jos aineistoon liittyy esimerkiksi tekijänoikeusrajoituksia tai jos se sisältää henkilötietoja, joita täytyy suojata. Jos hankkeessasi kerätään tekstiä tai puhetta sisältävä aineisto, voit sopia sen tallettamisesta Kielipankkiin. Käyttöehdoista sovitaan aina aineistokohtaisesti. Jokainen aineisto saa Kielipankissa yksilöllisen pysyvän tunnisteen ja viittausohjeen. Näin korpuksen koostaja saa kunnian tekemästään työstä. Jokaisesta aineistosta ja sen päivitetyistä versioista julkaistaan kuvailutiedot, samaan tapaan kuin kirjaston kirjoista. Kielipankin palveluja koordinoi suomalaisten yliopistojen ja tutkimusorganisaatioiden muodostama FinClarin konsortio. FinClarin on osa kansainvälistä Clarin ERIC-tutkimusinfrastruktuuria, jonka kautta myös muissa maissa välitettävät kieliaineistot, työkalut ja palvelut ovat suomalaisten tutkijoiden ulottuvilla. Kielipankki järjestää myös avoimia kursseja ja koulutuksia, joista löydät lisätietoa verkkosivuilta. Tervetuloa Kielipankin käyttäjäksi.